Tässä 1800-luvun lopun Pariisiin sijoittuvassa animaatiosarjassa tutustutaan Lola-nimiseen tyttöön. Lolan menneisyyttä varjostaa suuri salaisuus, johon vastauksen tuntuu tietävän ainoastaan salaperäinen kävelykeppiä käyttävä mies. Lola, tiistaisin ja torstaisin 5:30 Juniorilla. Uljas kuningas Arthur joutuu mitä epäonnisimpiin seikkailuihin miellyttääkseen rakasta prinsessa Guineveriaan. Hullunkurisiin retkiin sotkeutuvat myös kaikki Merlinistä ja Robin Hoodista aina pyöreän pöydän ritareihin. Kuningas Arthurin katastrofit tiistaisin ja torstaisin 5:30 Juniorilla. Varjoa nopeampi lännen sankari Lucky Luke jahtaa jälleen Daltonin veljeksiä ympäri villiä länttä. Mukana menossa ovat myöskin hänen maailman fiksuin hevosensa Jolly Jumper sekä Hömelö Rantanplan koira. Lucky Luken uudet seikkailut perjantaisin 7:30 Juniorilla. Tää on lopetettava alkuunsa. Rico, viritä tuomiopäivän vehje. Ajastin 5 minuuttiin. Alokas, valmistele sukkula. Pingviinien valiojoukko Kowalski, Rico, Alokas ja Kippari puolustavat innokkaasti asemiaan New Yorkin eläintarhassa. Outoa. Se taisi jumittua. Oma kasvu! Miten kävi, Alokas? Vähän hassusti kutittaa. Joku tietää, missä kaukusäädin on. Eikä ne ole poissa, koska niitä sataa taivaalta! Madagaskarin pingviinit Juniorilla. Niin, päällikkö. Totta kai. Heti paikalla. Pöhelötarkastaja Gadget ratkoo mysteereitä uusissa jaksoissa maanantai-iltaisin 6:30 Juniorilla. Vauhdikas animaatiosarja teini-ikäisistä keijuista, jotka joutuvat puolustamaan hyvää energiaansa noitien pahoja voimia vastaan. Winx Clubi viikonloppuisin 4 Juniorilla. Pieni poika Nikolas on saanut tehtävän. Reellä ajaa taivaalla ja piippuun tujahtaa. Ilaa meille, oppipoika Pukin tuo. Orpokonin kasvatti saa meidät uskomaan. Hän salaisuudet joulun oppi joulupukilta. Mikään ei nyt estää voi, ei tuuli tuiskukaan. Jos on nimes Nikolas, ja lämmin syömäs on. Pukin oppipoika. Arkisin 15:30 Juniorilla.